itselle hieman paukkua ja koneelle öljyä. Joo, sitä tarvitsee lisätä. Päästään vielä seuraavaan huoltoon asti. Mitenkäs nämä 4 ekaa menivät? No meni ihan kivasti. Niin äskeisellä jo rupesi vähän pääsee vauhtiinkin. Niin jos se siitä nyt samalla tavalla pystyisi ajamaan maaliin asti. Niin... Vielä on tosi pitkä lenkki edessä, 6 ekot. Joo, niin no. Ja pimiä tulee, niin se ei ole ikinä mikään mukava puoli ollut. Koitetaan mennä. Pätkäthän on kuitenkin jo tuttuja päivänvalosta. No juu, ei vielä kaikki ole ajettu. Äsken oli mun mielestä 6 ajettavat. Koitetaan mennä mitä päästään. Puolen minuutin kaula Velikukkoseen, se varmasti pidetään maaliasta. Juu, ja koitetaan yleiskilpailussakin vielä pitää toi sijoitus. Sitten on hyvä.